Malo! Mitä sä olet, onko nymyisillähän? Ai vi... Sä olit niin rohkea aiemmin, kun sä hääsit noin ällötykseen. Ai minä? Rohkeeko? Pitiinkö sä olla polttavaa? No emme! Minun piti sanoa rohkee! Mikä se on se suomalainen jääkiekko? Se Jari... Se on ihan tossa kielen päällä, se... Kulli! Kulli on minun lemppari. Kurri on minun lemppari. Mä lähden käymään nyt kaupassa. Hei, hei ootas. Voit sä sitä mun kaupasta kalkkia? Kiitos! Heppa! Mä nyt toin nää sun kalkit. Mitä? Kalkkia, kun sä ostat mulle? Mä tunsin karkkia! Nyt mä kyllä takas kauppaan ja tunsin karkkia! Älä sytä! Tää syötti paljon se kulli. Siis... Kurri! No ei puhuta jääkiekosta, mutta tiedätkö... Koripallossa minun ihan lemppari on se Stephen Kulli. Mitäs ne on niitä työksit? Mä oon kaljapaimen. Mikä? En oo tuommoista kuullukka. No niin, nyt ei olla töissä, että lopeta siinä keittiössä kaljapaimentaminen. Kyllä niitä kaikille riittää. Minä oon kaljapaimen! Mikä p*** on kaljapaimen? No sinä! Sinä sanoit, että sä oot kaljapaimen. Okei. Okay. Mä sanon RM p*** väärin, okei? Okay? Sattuuhan sitä. Sinä kyllä sanoit, että lähetänkö Marjalle. Mä sanoin, että Marjalle. Marjalle. Sä vaan kuulit, mitä sä halusit kuulla. Terve. Hei. Tässä olisi nyt tää pappi, joka tuli listiin sen lapsen. Anteeksi? Minä en kyllä normaalisti suorita abortteja. Paljon mitä? Miten vanha lapset? Eikö tää ole vähän myöhäistä? No, se vähän myöhäistä katoa, mutta kyllä se nyt pitää nimisille antaa. Nimetäänkö se vielä ennen sitä? Oon sitä poimuri käteen ja aulaa. Voinko tätä kiljuuta jotta? No, oikeastaan niin minä ajattelin. P***u, missä poimuri on? Mä kerään käsiin. Tsekka, mulla on nukee lähellä! Oho. Meikäläinen mua läiskii menemään. Hei, mä kävän sen nopeesti tuossa L-kioskilla. L-kioskilla? Ootko sä tappanut kaikki meleillä? Oho! Aika vakuuttava! On kyllähän L-kioskilla, niin. L-hinnu. Sitä minä... Sitähän se tarvii. Sä kuolit jotain. R... Sä oot L-kioskilla. Missä me ollaan? Hei! Sinä kun oot käynyt täällä ennenkin ja tiedät minne meidän pitää mennä, niin... Pistä lasti tuohon kartalle, niin... Otetaan suunnistaa sitä. Minä nyt tiedän, miten sen pitäisi auttaa tässä asiassa, mutta... Pistä nyt vaan se siihen. Okei. Nopeesti. No, elä nyt opuut, että se voi hetki mennä. Miks? Elä puhuu! Mä tästä lähden. Joo, jes. Hei, otetaanko äkkiä yksi Instagram-kuva? Otetaan muuten. Mä tiedän, mitä se tarkoittaa. Joo. Mikä p*** sulla kesti? Miten vaikka ton piirtää joku rasti niinkö tänne kartalle? Rasti! Mä se on pistettä, mitä mitä? Miks tää on näin tahme? Onks tää läikkynyt jotain? Miks tää jää mun sormeen kiinni? Mikä? Hetkinen. Elää vaan sano. Elää vaan sano. Sinne ihan ilmankin. Merkkaa mut siihen. No en minä ajatellut näitä julkaista. Merkkaa mut on. No. Voit laittaa mulle myös WhatsAppin, mä voin julkaista jotenkin jonkun. Minä poistin ne kaikki. Noniin, moi. Anteeksi Jumala. Minä olen tekevä syntiä. Anteeksi! Älä itke enää lapsi, olet tuolta paremmassa paikassa! Ei mitä... Ei... Anteeksi! Anteeksi! Ja me kutsumme... Nukkeen! Tilaa, tykkää, kommentoi!